minä tässä hei. Tällä kertaa valmistetaan kinuskikivet. Juu, eli tosiaan jälkkäreitä on toivottu aika paljon ja en edes muista, koska oltaisiin viimeksi tehty mitään jälkkäreitä, niin tehdään nyt sitten kerrankin oikein kunnon jälkiruokia. Ja tällä kertaa vähän tämmöinen erikoisempi innovaatio kuin kinuskikivet. Mut joo, eipä kai siinä, mennään katselemaan, mitä saadaan aikaiseksi. Eli kivistä lähdetään liikenteeseen. Nämä on ihan tällaisia luonnonkiviä, löysin tuolta ihan ulkoilta, kävin keräämässä tämmöisiä kiviä. Tässä on tällainen kivi, mä en tiedä mitä kivilaatua tää on, mutta näyttää vähän tällaiselta peruskiveltä. Tässä on vähän tämmöinen punertava kivi. Jos joku tietää, mikä kivi tää on, niin voi laittaa vaikka kommenttiosio. Mä sanoisin, että tää on varmaan graniittia. Eli ihan aikana me pestään kivet hyvin. Tässä mulla on sininen kippo ja vähän fairia. Laitetaan kivet sinne. Sitten vaan harjalla ahkerasti hinkataan niitä. Saadaan kaikki semmonen, kun nähän on tosiaan ulkoota nää kivet. Näitä ei, en oo kaupassa löytänyt tällaisia niin kuin, tämmöisiä ruokatarkoitukseen. Kyllähän kaupassakin kiviä myydään, mutta nää on ihan luonnonkiviä. Niin pestään kunnolla, että saadaan sitten kaikki mahdolliset epäpuhtaudet ja hiekat ja kaikki semmoset, mitä näissä saattaa olla, niin saadaan ne pois. Sitten kun kivet jynsätty, niin kaadetaan niistä saippuavesi pois ja huudellaan kylmällä vedellä monta kertaa silleen, että siinä ei ole enää yhtään saippua jäljellä eikä mitään hiekkaa tai mitään, mitä niissä saattaa sitten olla irronnut tuohon meidän pesuveteen, niin huudellaan ainakin 3 kertaa. Sitten kun on huudeltu, niin vielä kylmää vettä sinne sekaan ja jätetään ne tähän vähäksi aikaa huilimaan. Semmoinen 50 minuuttia ne saa huilia vielä liinan alla. Tällä välin voidaan laittaa vettä kiehumaan, eli maustetaan pikkusella suolalla, saadaan siihen kiven pintaan semmoinen pieni semmoinen suolaisuus. Ja muuten vaan nostetaan lämpötila kiehuvaksi, ei tää mitään muita mausteita kaipaa. No niin, meillä rupeaa vesi kohta kiehumaan ja nämä meidän kivet on nyt vähän aikaa ollut tässä lepäämässä tuolla kylmässä vedessä hunnun alla, niin sitten voidaan varovasti siirtää ne tuonne kiehuvaan veteen. Tai lähestulkoon kiehuvaa, ei sen tarvitse ihan kiehuvaa olla. Niin laitetaan ne sinne vaan. Näitä sitten keitellään miedolla lämmöllä, ei semmoista superkuplimista, vaan silleen niin kuin haudutellaan vähän se. No niin, nää on nyt tässä kiehunut miedolla lämmöllä semmonen 10 minuuttia tuolla suolavedessä. Nää rupeaa olemaan varmaan ihan hyviä. Otetaan lämmö pois ja siirretään nää varovasti lusikalla tommoselle liinalla varustetulle lautaselle, niin niistä sitten toi ylimääräinen vesi kuivuu ja ne saa vähän jäähtyä ne kivet muutenkin. Ne ei saa olla kuumia siinä kohtaa, kun ruvetaan kinuskoimaan niitä. Niin nää saa tässä vähän aikaa huilia sillä aikaa, kun me tehdään toi kinuskikastike. Ja kinuski tehdään tällä tavalla, että laitetaan kattilaan vettä ja sokeria. Tää nyt ei, ainoa mikä tässä on, niin me liuotetaan toi sokeri tuohon veteen ja sitä ei saa sekoitella, sinne ei saa tunkea yhtään mitään siinä kohtaa, kun se liukenee, koska me halutaan välttää, että sinne syntyy semmosia kristallirakenteita, että se on niinku tässä se juttu. Ei sekoitella mitään, laitetaan sopiva määrä sokeria ja sopiva määrä vettä, noin sopivasti tolleen, ehkä vähän liikaa vettä, laitetaan vähän vielä sokeria. Ja miedolla lämmöllä nyt sitten lämmitetään sitä sillä tavalla, että se liukenee se sokeri sinne ilman, että se mitenkään superaggressiivisesti räjähtää. No niin, tässä meillä nyt on sitten veteen liuennutta sulanutta sokeria. Ja mitä sitten tapahtuu, niin ei kosketa sinne, ei mitään mennä tunkemaan sinne mitään lusikoita tai mitään, ettei synny niitä kristalleja, kiteitä, ihan sama. Mutta tässä voi sitten kestää vähän aikaa, että se riippuu kuinka paljon liikaa vettä sinne laitto. Mutta semmoinen 20 minuuttia tai jotain tosi miedolla lämmöllä, niin sit se rupeaa vähän ruskehtumaan. Tässä on meidän sokeri nyt ollut jonkin aikaa ja huomaa, että se rupeaa olemaan vähän paksua, niin sitten täytyy vähän vahtia sitä, että me tehdään tällä kertaa semmoinen aika vaalea kinuski. Tämähän voi vetää tosi tummaksikin. Se on ihan makukysymys. Siihen tulee vähän semmoinen paahtunut maku sitten. Tai ei paahtunut, mutta semmoinen syvempi maku. Mutta me tehdään tämmöinen aika kermainen kinuskikastike, niin mä en halua, että siitä tulee kauhean ruskeita, niin ollaan tosi tarkkana, että se ei kerkee liikaa tummumaan se sokeri. No niin, nyt se rupeaa perkele sentään tummumaan. Täytyy olla tarkkana tässä näin. Ja sitten kun se on halutussa tummuusasteessa, niin sitten lisätään sinne kuohukermaa. Laitan nyt 2 desiä, niin saadaan oikein kermainen. Ja tää sitten pössähtää, ja sitten voidaan vähän sekoitella sitä sitten, että se sinne tasaisesti. Nyt kun siellä on vähän rasvaa, niin nyt se ei ole enää niin vaarallista. Ja ihan sama, vaikka sinne nyt vähän kiteitä syntyisikin, mitä silloin vittu merkitystä, että tulee kumminkin kivien päälle. Että kivihän on itsessään hyvin kiteinen, niin ei se nyt sinänsä. Kiehautellaan vähän kasaa ja sitten tässä kohtaa voidaan lisätä sinne pikkuinen nokaren voita, saadaan vähän lisää rasvaa siihen vielä. Tommonen noin sopiva määrä sinne niin. Ja sitten erittäin tärkeä juttu, suolaa. Tätä suolaa saa laittaa aika reilusti, koska suolaton kinuski maistuu ihan, no ei se maistu oikein millekään. Lisällään suolaa pikkuhiljaa, mä tuun laittamaan tänne kohtalaisen reilun suolan, mitä enemmän suolaa, niin sitä suolaisempaa on. Ja suolainen tämmönen kinuski tai toffee. Mikä ero kinuskilla toffeella on?
En tiedä. Mutta semmoinen suolaisuus siinä kyllä täytyy olla, muuten se on ihan perseestä. Tässä sitten keitellään tätä niin kauan, kunnes se on semmoisessa jämäkkyysasteessa, kun me halutaan. Jos haluaa ihan kinuski kastikkeen tehdä, niin tästä ei kansi kamalan jämäkkää tehdä. Mutta mä nyt keittelen tätä hiukan kasaan, että mä saan tästä vähän paksumpaa, että se jää siihen kiven päälle silleen kivasti sitten, kun me se siihen kuorutetaan. Tämä rupeaa näyttämään ihan hyvältä. Voidaan testata sitä paksuutta tällä tavalla, että ihan vaan ruikkaistaan pöydälle pikkusen, niin se jäähtyy tosi nopeasti ja kovettuu siihen kovuusasteeseen, kun se sitten tulee olemaan. Totta kai jääkaapissa siitä tulee vielä vähän kovempaa, mutta kyllä tästä nyt osviittaa saa vähän sen. Tämä on nyt tällä hetkellä aika tämmöinen niin kuin kinuskikastikemainen, jos haluat johonkin jäätelöön tai johonkin, mihin tämmöisiä nyt kinuskeja käytetään, en minä tiedä, niin tämä on aika hyvä koostumus tässä kohtaa. Mutta mä teen tästä ihan pikkusen vielä paksumman, niin mä keittelen vähän nestettä pois siitä. Joo, mä luulen, että tää on varmaan ihan hyvä. Tää nyt on vähän tämmöstä arpapeliä. Ei se nyt niin tarkkaa ole. Kattoo vähän koostumuksen mukaan, jaksan on nyt mittailla mitään. Eikä näitä välttämättä tarvitse mittailla. Et sen kun kattoo, millaista tulee, niin se on mikään sellainen on. Mutta tää on ihan hyvä, sit voidaan kuoruttaa noin meidän kivet. Eli hyvin jäähtyneiden kivien päälle sitten vaan tosta kaadetaan se. Periaatteessa jos haluaisi oikein villiksi vetästä, niin nämä voisi vaikka vähän aikaa laittaa pakastimeen nämä kivet, niin sitten toi jämähtäisi vielä tehokkaammin toi kinuski siihen pintaan. Mutta on nyt sen verran jäänyt jäähtyneitä, että saadaan siihen tuonne pieni kinuskikuorute sitten laitettua. Tämäkin on vähän ehkä kuumaa vielä tämä mun kinuski, jos mun on pikkusaikaa antaa jäähtyä, niin sitten se olisi vielä mukavampi mennyt siihen. Mutta ei se niin tarkkaa ole. Tämä kinuski on kumminkin vaan osa tätä annosta. Mitä me nyt seuraavaksi tehdään, niin ei muuta kuin nämä vaan jääkaappiin jäähtymään. Ne saa ihan kunnolla jäähtyä, niin toi kinuski kovettuu siihen ja sitten päästään kasailemaan annosta ja maistelemaan. Tästä ylimäärä kinuski kastikkeesta mä keittelen tämmöstä paksuta toffeeta. Ihan vaan, että tosta saa sitten tehtyä karamelleja, karkkeja sitten. Ja tässä ei nyt mitään, mä vaan keitin vähän paksummaksi ja sitten leivinpaperin päälle ja jääkaappi jäähtymään, niin se tulee semmosia vähän kovempia ja niissä on vähän enemmän rakennetta sitten näissä karkeissa. Mutta tämä nyt ei ole se annos, nämä nyt oli vaan mitä mä käytin noin jämät, niin ei tästä nyt sen enempää. Mennään sitten seuraavaksi kasailemaan annosta ja maistelemaan. Kinuskikivet, pikkusen tää on kyllä kova tää kivi, tää ei oo kyllä pehmennyt tarpeeksi tää. Joo, ei noi kivet nyt kyllä oikein, siis se kinuski mikä tuossa pinnassa on, niin ihan hyvän makusta ja näin, mutta noi kivet, niin ne ei nyt kyllä täytyy sanoa, että ne ei oikein onnistunut. Mutta kun en minä osaa tehdä jälkkäreitä, olisiko niitä pitänyt keitellä sitten vähän kauemmin, noi perhana. Kinuskihan on ihan kiva, tämmönen venyväinen. Ja näin, mutta siis kun nämä kivet on vaan ihan kivikovia, ei tästä voi haukata. Siis kun en mä osaa tehdä jälkkäreitä, älkää pyytäkö multa jälkkäreitä, kun ei nää niinku. Nyt täytyy kyllä sanoa, että tää oli kyllä ehkä kanava huonoja annos, täytyy sanoa, että se on 0 tähteä. Ensimmäinen annos, mikä saa 0 tähteä, tää on niinku lähestulkoon syömäkelvotonta. Että en voi kyllä suositella kokeilemaan. No niin, se oli semmoista tällä kertaa. Kiitos oikein paljon, kun viihdyit seurassani tämän jakson verran, ja tää nyt oli vähän tämmönen lyhyempi jakso. Mutta viime viikolla oli melkein puolituntinen jakso. Jos ette vielä ole käynyt katsomassa, niin käykää ihmeessä katsomassa. Tehtiin 3 eri lientä ja niistä 3 eri kastiketta. Ja niitä sitten maisteltiin astetta paremmassa pihvi-iltamassa. Mitä tähän nyt sitten sanoo? Kinuskikivet. Ai että. Tämä on varmasti klassikkoresepti jo syntyessään. Joo. Ei mitään. Se on moi. Moikkelis, koikkelis, heippan deedokset. Hei.